Hei Suli, hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Ennen kuin mennään kalleimpien ruokien kimppuun, mun on pakko kertoa yhdestä kanavasta, jolla pitäisi oikeasti olla paljon enemmän tilaajia, nimittäin Kuudes kerros. Nää ajat panostaa tosi paljon niiden videoihin, joista omia lemppareita on matkailuvlogit. Käykää ihmeessä tilaamassa ne, linkki on deskissä. Tervetuloa seuraamaan tulevia seikkailuita. Tää on Kuudes kerros, me nähdään ensi kerralla. Yhdysvaltojen Las Vegas on tunnettu sen lukuisista kasinoista, joissa raha vaihtaa nopeasti omistajaansa. Mikä olisikaan parempi vaihtoehto käyttää juuri voittamassa jättipotti, kuin ostaa maailman kallein burgeri? Flavor-nimisen ravintolan ruokalistalta löytyy nimittäin hampurilainen, joka vie varmasti kielen mennessään. Tai no, ainakin lompakon, sillä se maksaa noin 4000 euroa. Miettikää nyt. Sä voisit ostaa 4000 euron juustoa tai yhden hampurilaisen uuniperunoiden kera. Hullua, eikös? Burgerin korkean hinnan syynä ovat sen erittäin murea vaguea pihvi, ruskistettu hanhen maksaa ja mustaryffelin palat, jotka on hellästi aseteltu laadukkaiden briotsisämpylöiden väliin. Hampurilasaterioihin kuuluu yleensä juoma, eikä tääkään ole poikkeus, sillä jos päätät ottaa tämän burgerin ateriana, pääset maksamaan vielä 4000 euroa viinipullosta, joka on vuosikertaa 1955. Australiassa sijaitseva luksushotelli nimeltä Lord Dudley tarjoaa asiakkailleen maailman kalleinta piirakkaa. Vain harvoilla on varaa tähän makunautintoon, joka maksaa vähän alle 8000 euroa. Ostaisitko uuden auton vai söisit pienen piirakan? Sitä minäkin. Tietenkin piirakka voittaa. Kalliin tästä piirakasta tekee pari korkeatasoista naudanlihapihviä, kaksi australialaista kivihummeria ja viimeisenä sekä kaikista kalleimpana kaksi erittäin harvinaista tryffeliä. Jos haluat syödä tämän pizzaan, sun pitää asua Italiassa, sillä kolme kokkia tulee sun kotiin tekemään sen sulle. Taikinan teko on kuitenkin aloitettu jo 3 päivää aikaisemmin, jotta siitä saatais mahdollisimman hyvä. Hintaa tällä pizzalla on lähes 10 000 euroa, mikä ei olekaan ihme, sillä pizzasta löytyy muun muassa buffalon maidosta tehtyä mozzarellaa, 3 eri kaviaaria, hummeria Norjasta sekä Italiasta. Kokonaisuuden viimeistelee australialainen pinkki merisuola, jota on pölytetty pizzan päälle. Arabiemiirikunnissa, tarkemmin ottaen Dubaissa, on niin paljon rikkaita ihmisiä, että normaalissa kauppakeskuksessa voidaan myydä maailman kalleimpia vuokaleivoksia. Bloomsbury-nimisen kahvilan valikoimasta löytyy superrikkaille tarkoitettu Phoenix-vuokaleivos, joka on tehty hienoimmasta italialaisesta suklaasta, vaniljapavuista Ugandasta ja mansikoista, jotka on dipattu syötävässä kullassa. Itsessään leivos maksaa noin 1000 euroa. Leivoksen mukana tuleva lautanen, joka on varustettu 24 karaatin kullalla, nostaa ruoka-annoksen hinnan kuitenkin noin 23 000 euroon. Voi hyvää päivää. Englannin maaseudulla sijaitsee luksushotelli nimeltä Lindenhof, jossa toimii lukuisia palkintoja voittanut ravintola. Tarjolla on ruokaa aamupalasta iltapaloihin, mutta kaikista kiinnostavin ja kallein asia ruokalistalla on tämä suklaanen leivonnainen, joka on tehty 4 hienosta belgialaisesta suklaasta, jotka on sulatettu tarkasti 1 munamuotoiseksi suklaapalloksi. Tämä suklaanen jälkiruoka on myös kuorutettu samppanjasta tehdyllä hyytelöllä. Suklaaleivoksen hinnaksi tulee järisyttävät 28 000 euroa, ja jos haluat syödä tätä suklaasta herkkua, sun täytyy tilata se 2 viikkoa etuajassa, jotta kokki voi tehdä mestariteoksensa mahdollisimman hyvin ja rauhassa. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti, ja erityiskiitokset kaikille tilanneille, sillä teitä on nyt jo yli 10 000.
Kun mä aloitin tekemään videoita, mä en uskonut, että mä voisin saada niin monta tilaajaa. No, olin väärässä ja 10 000 tilaajaa on jo ylitetty. Jos sulla on jokin hyvä videoida mielessäs, kerro toki se kommentteihin. Se on ensi videoon. Hilipali hei ja murmeli moi!